Keihäs saa taas juhannuksena kyytiä, kun maailman parhaat keihäänheittäjät kokoontuvat Kuortaneen juhannuskisoihin. Kaksi timanttiliigan osakilpailua voittaneet, Egyptin Ihab Abdelrahman ja Saksan Thomas Röhler, saavat Kuortaneen Mondolla vastaansa Suomen ykkösnyrkit Tero Pitkämäen ja Antti Ruuskasen. Kisan mielenkiintoa lisää vielä se, että Kuortaneen jälkeen päätetään, kuka lähtee Ruuskasen ja Pitkämäen seuraksi Amsterdamin EM-kisoihin. Kuortaneen on sulle mieluinen paikka. Sä oot pari kertaa napannut täällä 90-senkin rikki. Millainen heittopaikka toi on? Joo, kyllä tää on monesti mulle sopinut, mutta monesti on myös ollut ongelmia. Että se on ollut vähän vedenjakaja, että semmoista välimallia ei ole ollut, että joko on mennyt hyvin tai sitten vähän alakanttiin. Ja kyllähän se hyvä heittopaikka on ollut. Monesti ollut myötätuulta tai tuulien mukaan heitetty ja alusta on uusittu Mondo, joka on hyvä ja semmoinen tietynlainen erikoiskilpailuhan tämä on keihän suhteen, että yleisö on hyvin mukana ja kaikki kilpailijat tähän hyvin keskittyy. Niin ja kaikki, voisi sanoa, maailman huiput on nyt samalla viivalla. Kuinka tärkeää se on sulle, että pääsit tavallaan kotikentällä heitä vastaan heittämään? No kyllä, se on tosi tärkeää, että on odottanut innolla tätä kisaa, että pääsee kohtaamaan maailman huippuheittäjät, että tosi kova kilpailu tiedossa ja lähden haastamaan heitä ihan täysillä, että katsotaan kuinka käy. Kuortaneen Mondolla nähdään myös 100 metrin aitojen Suomen ennätystä viikko sitten parantanut Noora-Lotta Nesiri. Hän tavoittelee jälleen 13 sekunnin alitusta. Seiväspaikalla Minna Nikkanen ja juuri 18 vuotta täyttänyt Suomen ennätysnainen ja nuorten maailmanennätyksen omaava Vilma Murto saavat vastaansa Euroopan tilastossa kolmantena olevan Sveitsin Nicole Bühlerin. No kyllä mä ootan, että tulisi vähän parempaa tulosta, mitä tähän nyt alkukauteen on saanut. Et kyllä mä Kuortaneen paikassa tykkään tosi paljon. Kyllä mä sieltä ihan hyvää tulosta ootan ja hyvää kisaa. Sä oot aika vaativa, kun sä sanot, että olet vähän parempaa ja 4.50 on jo mennyt. No joo, tavallaan kun ihan hyvä, siis tulokseen sinänsä on tyytyväinen, mutta kun vielä on sellainen olo, että tankissa on vielä mitä saisi sit vähän kiristettyä. Kyllä omat odotukset on vähän korkeammalla vielä kuin 4.50. Kuortaneen juhannuskisat alkavat lauantaina kello 13.